Hetterai kalportai kesmätai hamtelee liivet. Montaka rajaa se stelle hokka. Pukker nakejo. Mä en saa mitään sen. Sokkal merpatol. Tämä on tuttu tilanne. On olemassa kaksi järjestelmää, jotka eivät joko ymmärrä toisiaan tai keskustele keskenään lainkaan. Mä en taju yhtään mitä sä sanoo. Mitähän se on? Jos esimerkiksi terveyskeskus haluaa toimittaa potilastietoja vakuutusyhtiölle, täytyy tiedot tulostaa paperille ja sitten kiikuttaa vastaanottajalle. Hei, tää on ihan selvä näin. Kiitti. Finanssiala on sitoutunut tavoittelemaan terveydenhuollon asiakirjojen digitalisointia. Tässä sitoumuksessa ovat mukana Finanssiala ry, Trafi, sosiaali- ja terveysministeriö ja Kela. Me olemme asettaneet kovin kovan tavoitteen, mutta ihan tietoisesti 2020 80% terveydenhuollon asiakirjoista, lääkärilausunnoista, todistuksista, tästä 500 000 asiakirjasta vuodessa olisi digitalisoitu. Terveydenhuollon asiakirjojen digitalisointi on yksi Finanssiala ry:n kestävän kehityksen sitoumuksista. Uudistus säästää aikaa, poistaa päällekkäisyyksiä, paperin määrä, käsittelytyö ja postittaminen vähenee. Näin toiminnan hiilijalanjälkikin pienenee. Finanssialalla on kaksi muutakin kestävän kehityksen sitoumusta. Nämä sitoumukset vähentävät paperityötä ja tarvetta liikuttaa ihmisiä paikasta toiseen. Kaikki sitoumukset auttavat sekä ilmastoa että nopeuttavat kuluttajan saavaa palvelua. Lisäksi valmistellaan 4. toimenpidesitoumus. Sen tavoitteena on koota yhteen Finanssialan yritykselle Pariisin ilmastosopimuksen mukaiset mittarit, joilla hiilijalanjälkeä seurataan. Hettara joi vahterlaajadaa postel. Potilaalla oli repeytynyt kierukka ja pinnallisia laskimavaivoja. No sitten se on ihan selvä.